Kasvuohjelma podcast. Painavaa asiaa kasvinviljelystä. Tervetuloa kuuntelemaan Hankkijan kasvuohjelman podcast-lähetystä. Tämän podcast-sarjan tarkoituksena on paneutua laajasti suomalaiseen kasvintuotantoon, kasvuohjelman tuotantopanosten sekä täsmäviljelyyn liittyviin palveluiden näkökulmasta. Tämän podcast-jakson aiheena on Hankkijan normikokeiden antia. Keskitymme tässä jaksossa erityisesti normiseos- ja lajiasioihin sekä lietelannan täydennykseen. Normiseokset ovat olleet mukana Lukemaaningan koeaseman kokeessa, jossa hankkijalla on yhteistyötä Luken kanssa. Lisäksi Siikajoella tehtävissä kokeissa on lietelannan täydennys ollut vahvasti mukana. Minä olen Tuomo Savolainen ja toimin hankkijalla tuoteryhmäpäällikkönä. Äänessä tänään myös tutkimuspäällikkö Juha Salopelto Hankkijalta sekä Mika Isolahti Boreal Kasvin jalostukselta. Käymme ensin yleiskeskustelua kesän kokeista, koipaikoista, missä Hankkijalla on ollut nurmikokeita, ja sitten menemme Maaningan koetuloksiin. Kerrotko Juha ensin vähän meidän kesän kokeista, missä olemme olleet ja mitä siellä on kokeiltu? Joo, ensimmäinen podcastikin meillä on jo pidetty, ja sehän oli aika paljon Mäntsälän ympärillä. Meillä oli Mäntsälässä nurmikoe ihan sonnitilalla, ja siellä oli mallitettu vallitseva käytäntö, mitä Suomessa on, ja sitten mitä me kasvuohjelmalla siellä saatiin niin kuin sadon parannusta, ja siellä me saatiin se 2 tonnia lisäsatoa, mikä meillä on niin kuin kasvuohjelmassa luvattu, plus sitten aikamoiset laadulliset parannukset. Eli Mäntsälässä on meillä koepaikka, joka on ihan puhtaasti savimaa. Sitten meillä on Kannuksessa ollut kokeet siellä Keski-Pohjanmaalla, ja sitten pohjoisin paikka meillä on siellä Siikajoella. Ja näissä kaikissa kolmessa on vähän se samanlainen rakenne, että mallitetaan se vallitseva käytäntö ja sitten lähdetään sitä parantamaan kasvuohjelman neuvoilla ja opeilla. Sitten meillä on vielä yksi paikka tuolla Jalasjärvellä, se on pyhitetty oikeastaan niin pelkästään täsmäviljelyn ympärille, eli siellä on meidän uusi tuote Soil Optic käynyt skannaamassa niitä peltoja ja ajettu sitten niin kuin parannusta lohkon sisäisiin vaihteluihin. Ja sitten meillä on vielä viides paikka, niin tämä Maaninka. Tämä on meillä oikeastaan semmoinen tarkimman työn paikka, eli täällä pystytään ihan ruututason kokeita tekemään Luken paikalla, ja se tarkoittaa silloin sitä, että sinne voidaan viedä tämmöiset lajikkeiden tai seosten väliset erot, niin tutkia täällä. Eli kun erot on pieniä seosten välillä, niin se onnistuu näissä olosuhteissa, jossa meillä on kerranteet käytössä, eli se sama asia, sama seos niin toistuu 4 paikkaa siellä koealueella, ja näin saadaan niin kuin lisää luotettavuutta. Eli tämmöisiä isoja asioita, niin kuin lannoituksen vaikutusta, me pystytään maatilakokeessa hyvin näyttämään, mutta sitten kun mennään tämmöisiin tarkempiin asioihin, niin kuin seosten väliset erot, niin sitten tarvitaan tämmöiset ruudut. Maaningalla niin me ollaan ensimmäistä satoa oltiin viime kesänä niittämässä siellä meillä on niin ensinnäkin lajikkeet siellä, niin meillä on laatu, se meidän monipuolisin seos siellä, sitten meillä on rehevä ja pro-nurmet siellä, sulava ja tuurenurmi, eli kaiken kaikkiaan 5 eri lajiketta. Ja sitten meillä on myöskin siellä sitten menetelmä, eli näitä kaikkia 5 seosta niin kokeillaan 3 eri menetelmällä, eli siellä on taas tämmöinen vallitseva käytäntö mallitettu sinne, miten Suomessa keskimäärin näitä nurmia lannoitetaan. Ja se on sitten niin, että kun täällä on liete mukana, niin me on päätetty se laittaa toiselle sadolle 30 mottia sitä lietettä. Ensimmäinen sato niin lannoitetaan sitten typellä, eli se tuote on silloin Suomen Salpietari ja 70 kiloa hehtaarille. Ja toiselle sadolle se liete ja sitä sitten täydennetty taas tuolla typellä, eli Suomen Salpietarille. Eli ajatus on se, että karjalannasta saadaan ne kaikki
kaikki loppu tämän typen päälle, mitä se kasvi tarvitsee. Eli typpeä käytetään 174 kiloa keskimäärin. Sitten meillä on tämmöinen pikku kakkonen, sillä ristitty tämmöinen menetelmä, eli siellä niin ensimmäiseen lannoitukseen tulee kali mukaan, eli NK1 on silloin se lannoitus ja typpeä menee 100 kiloa. Toiselle sadolle pelkkä liete, täydennyslannoitus siitä jää pois. Ja kolmas sato sitten lannoitetaan Salpietarilla, eli typeellä 40 kiloa per hehtaari, eli yhteensä 214 kiloa. Ja sitten viimeisenä on sitten kasvuohjelmamenetelmä, niin kuin me ajatellaan, että se kuuluu tehdä, eli silloin ensimmäiseen satoon tulee lannoitukseen myöskin fosfori ja kali, eli se on silloin Y4 on se lannoitelaji ja 100 kiloa typpeä. Ja sinne tulee myöskin Vitasarjan tuotteet, amatsinkki ja tiotrakki, eli mangaanirikki ja sinkki tulee siinä mukaan. Kakkossato, sitten niin tulee se liete sinne alle, tai meillä oli suunnitteilla sinne NK1 sinne täydennykseksi, mutta että se muuttui sillä lailla tässä kesän aikana, että sinne meni se NK1 sille kakkossadolle, ja sitten hetken päästä sitten, tai taitaa olla niin, että 28 vuorokautta kului, kun tehtiin täydennys sinne, eli Y5:llä jatkettiin, eli sieltä jäi vahingossa se liete pois, ja nyt sitten tällä konseptilla me koitettiin sitä sitten parantaa. Tämä oli loppujen lopuksi meille onni tämmöinen virhe siellä, ja kolmas sato sitten on lannutettu NK1, eli ajatellaan myöskin sitten sitä mahdollista seuraavaa talvea, eli kuinka se saadaan se nurmi talvesta yli, ja kali on siinä ihan oiva ravinne. Ja 244 kiloa typpeä. Niin tämmöinen oli koeasettelu, ja jos sitä sitten mennään satotuloksiin suoraan, niin ensimmäinen sato, niin siellä se vallitseva käytäntö, se typpiversio siellä plus liete, niin päästiin sinne 3,5 tonniin. Ja sitten nämä kaksi muuta menetelmää, missä oli se fosfori ja kali mukana, niin päästiin karvan yli 4 tonnia. Täällä ei isoa sadon lisää saatu niillä hivenillä. Täällä varmaan niin siellä maassa ne asiat on kunnossa, niin tämmöisellä koepaikalla niin ne saatiin sieltä maasta. Kakkossato sitten, kun lähdettiin sitä mittaamaan, niin jos se pelkällä lietteellä kasvoi, niin kuin se oli se meidän pikkukakkosversio, niin päästiin 1000 kiloon. Kun sitten sitä täydennettiin, niin tuolla typellä niin päästiin 2200 tasolle, ja sitten kun sinne laitettiin fosfori ja kali mukaan sinne lannoitukseen, niin päästiin 2,5 tonnia. Kolmas sato sitten meni niin, että sieltähän löytyy sitten semmoinen koease, jossa ei lannoitusta ole ollut ensinkään, eli se vallitseva käytäntö, saatiin 1000 kiloa melko tarkkaan, ja sitten kun niihin laitettiin sitten fosfori, siis typpi ja kali lisää, niin päästiin 3 tonniin. Eli se oli se ensimmäinen sato, se kaikista tärkein, eli jos niitä nyt sitten tai katsotaan vielä se yhteisvaikutus siellä kaikki 300 yhteensä, niin on niin, että päästiin niin vallitsevalla käytännöllä 6500, se on aika paljon parempi kuin jonkun verran parempi kuin valtakunnan keskisadot siellä. Tähän on laskettu 300 yhteen, vaikka ajatuksena oli, että tehdään vain 200. Sitten se pikkukakkonen, niin päästiin 8 tonnia keskimäärin, ja sitten on se meidän kasvuohjelmaversio, niin päästiin 9,5 tonnia suurin piirtein. Et se, mikä täällä näissä, niin kun jos mennään lajikkeiden välisiin eroihin, niin lajikkeiden väliset erot tasoittuu tuossa kasvuohjelmassa, eli kun kaikkia ravinteita on riittävästi saatavilla, niin sato on tilastollisella tarkastelulla sama. Mutta sitten kun ne ravinteet lähtee siellä niinku vähenemään, eli niitä ei varmaan ole riittävästi siellä, niin sitten tekee nämä
apilat siellä sitten sadon lisää, eli se on siinä meidän sen laatuversiossa. Niin tämmöinen on se satotulos niin kuin isossa kuvassa, mutta nyt voisi Mika sitten lähteä pohdiskelemaan enemmän näitä lajikkeiden välisiä eroja ja ennen kaikkea laatuja niiden välillä. Joo, tuossa ihan sillä tavalla hyvä tulos, että 2 tonniahan meillä on sillä niin kuin tavoitteena, niin se saatiin, eli lähes 3 tonnia tuli eri käsittelyjen, lannoitekäsittelyjen niin kuin eroksi, mutta mites Mika sitten, meillähän on ollut täällä nämä lajikkeet nyt sitten seokset mukana, niin mites nämä seosten väliset erot sitten käyttäytyy näillä eri lannoituskäsittelyillä ja minkälaisia laatuja me sieltä niin kuin on saatu sitten? No joo, jos tästä nyt katsoo niin kuin näitä, täällä oli nyt nämä 5 seosta, jos niitä nyt tässä katsoo, niin ykkösniitossahan tosiaan erot oli suhteellisen pieniä, että täällä nyt niin kuin seoksesta riippumatta niin näkyy just se, että kun tässä vallitsevassa käytännössä oli käytetty sitten lietelannoitusta jo keväälläkin, niin siinä takulla jonkin verran tulee typen haihtumishävikkeet, se näkyy sitten siinä vähän pienempänä ykkössatona. Ja sitten jos niin kuin Juha tuossa jo totesi, niin silloin kun tämä typpi on, niin kuin typen käyttömäärä on rajoitettu näissä jälkikasvusadoissa, niin silloin tämä laatuseos, jossa mukana on punaapila ja valkoapila, niin se tietenkin sitten, kun siellä on typesitoja mukana, niin se parantaa merkittävästi sitten sadon tuottokykyä näihin muihin seoksiin verrattuna. Sitten kun me ollaan tämän kasvuohjelman mukaisessa lannoituksessa, eli typpeä annetaan niin kuin reilummin ja sen kasvin tarpeen mukaan, niin sitten tällaisessa tilanteessa niin sen apiloiden vaikutus ei enää näy siellä. Ja käytännössä, niin kuin Juha jo totesi, niin aika samanlainen satotaso siellä tuli. Täällähän oli 2 näistä seoksista, toi Hankkijan Pro ja sitten Hankkijan Tuurenurmi, niin molemmissa on sitten mukana lisäksi ruokonataa, ja nyt sitten tässä ensimmäisen vuoden tuloksissa, niin se ruokonadan vaikutus esimerkiksi satomäärässä jälkikasvusadoiskaan, niin jos oikein tarkasti katsoo, niin ehkä kolmannes niitos voisi tuossa pienen lievän vaikutuksen nähdä satomäärää, mutta ensimmäisen vuoden nurmissa se vaikutus on kyllä ollut aika pieni, ettei sitä ole sinänsä niin kuin havaittavissa. Ja sitten laatuja, jos täällä katsoo, niin kuin jos puhutaan vaikka tästä raakavalkuaispitoisuudesta, niin raakavalkuaispitoisuus näissä eri sadoissa niin noudattelee kyllä aika tarkasti tätä annettua typpilannutusta, että niin sillä on niin kuin ihan selkeästi niin kuin ollut siihen typen käytöllä vaikutusta siihen raakavalkuaispitoisuuksiin. Lisäksi täällä ehkä näkyy sitten se, että silloin kun on käytetty väkilannoitetyyppejä, eli tämän kasvuohjelman mukaisessa käytössä tavallaan tehty tämä lannoitus, niin raakavalkuaispitoisuudet ehkä ollut kauttaaltaan hiukan korkeampi, eli se tarkoittaa sitä, että siinä ei ole sitä typpihävikkiä tapahtunut siinä levityksen yhteydessä. Että se on niin kuin sillä haihtumisen kautta ei ole menetetty sitä typpiä. Sitten jos katsotaan näitä D-arvoja, niin voi todeta, että ykkösniitos päästiin ihan kohtuullisiin lukemiin. Ehkä hieman yleisesti, jos ajatellaan, että päästiin tuommoiseen 680 vähän yli, niin tarkoittaa sitä, että kun tämä on kesäkuun puolivälissä niitetty, niin viime kesänä kuitenkin sitä lämpösummaa kertyi silloin alkukesässä aika paljon, että se olisi ehkä vähän voinut niittoja niin kuin yleisesti ottaa niin kuin aikaistaa. Seosten väliset erot oli siinä suhteellisen pieniä. Sitten kakkosniitossa niin D-arvot oli niin kuin tällä kasvuohjelman mukaisella tavalla tehtynä niin tuommoinen 690-700 grammaa. Ja sitten täällä tämä pikkukakkostaktiikka, missä niin kuin se niittoväli oli selkeästi lyhempi, niin se näkyy sitten tässä kakkossadon D-arvoissa oltiin aika korkeassa lukemissa, eli yli 700, jopa vajaata 720 se D-arvo. Eli kun se kasvujakso oli niin kuin lyhyempi, se kasvuaika siinä, niin D-arvot sitten tietysti oli
oli korkeampi. Mutta niin kuin Juha tuossa puhui, niin satomäärässähän tuli sitten todella, todella rajusti, niin kuin, rajusti takkiin siinä. Sitten kolmannes niitos, niin D-arvot oli niin kuin kauttaaltaan niin kuin sangen korkeita, ihan niin kuin tyypillisesti tuolla tämän kasvuohjelman mukaisella tasolla oltiin tuommoisessa 720 noin suurin piirtein oli keskimäärin D-arvot, mikä niin kuin vastaa aika tyypillisesti, mitä yleensä kokeissa saadaan. Sitten tämä pikkukakkosversio, missä niin kuin se kakkossato niitettiin aikaisemmin ja sitten silloin niin kuin enemmän aikaa kasvaa, niin siinä sitten se D-arvo oli tuommoista 700, että se jäi vähän alhaisemmaksi sitten siinä. Sitten jos katsotaan, miettii niin kuin tätä kuidun näkökulmasta, niin ykkössadossa niin tilanne oli oikeastaan aika hyvä, tai oikeastaan todella hyvä. Puhutaan yleisesti, että me oltiin 600 gramman tasolla siinä NDF-kuidun määrässä, mikä on niin kuin tosi hyvä, ja varsinkin kun ajatellaan, että sulavuudet oli luokkaa 680 tai vähän päälle, niin meillä oli kohtuu hyvin sulava rehu, ja sitten vielä korkea kuitupitoisuus, eli siinä mielessä tämä ykkössadon rehu on niin kuin ruokinnan kannalta todella helppoa, että siinä ei ole niin kuin mitään ongelmia. Sitten kakkossadon osalta, niin jos katsoo tätä vallitsevaa tapaa tai sitten tätä kasvuohjelman mukaista, niin niissä saatiin ihan kohtuullisen hyviä NDF-kuidun määriä, ja etenkin nyt tämä kasvuohjelman mukainen, niin se tuotti tuommoista jonkun verran yli 520-530 välissä olevaa kuitupitoisuutta, mikä on tietysti ruokinnan kannalta ihan hyvä asia. Sitten tämä pikkukakkosstrategia, eli tämä hyvin lyhyt niin kuin kakkosniiton niittoväli, niin sen lisäksi, että siinä oli se D-arvo oli sangen korkea siinä kakkosniitos, niin myöskin sitten tämä NDF-kuidun määrä tietenkin oli sitten matala, mutta nimenomaan tässä pikkukakkosstrategiassa, niin meidän tässä NDF-kuidun määrässä jäätiin tuommoiseen 460 grammaa, mikä kyllä voi olla niin kuin, sanotaan nyt, että ruokinnan näkökulmasta on kyllä sangen haasteellinen niin kuin lukema, että se niin kuin eläimen ruokinnan näkökulmasta, niin se karkerehun kuidun määrä, jos tätä käytettäisiin yksinomaisesti niin kuin ruokinnassa, niin tämä on kyllä aika ongelmallisen matala lukema. Mutta tosiaan tämä kasvuohjelman mukainen tapa tuotettuna, niin se oli ihan ok. Ja myöskin sitten tämä vallitsevan tavan mukainen, niin sekin tuotti kuitenkin yli 500 gramman NDF-kuidun pitoisuuksia, että ne oli vielä niin kuin noin 520, niin nekin oli vielä ihan ok. Sitten NDF-kuidun osalta niin tämä kolmosniitto, niin nämä oli aika tällaista tyypillistä tasoa, mitä se on, että keskimäärin voidaan puhua jostain noin 500 gramman NDF-kuidun määrästä, mutta täällä sitten niin kuin on eroja jo näiden seosten välillä, ja se näkyy ehkä tavallaan nämä eri seosten ja niiden sisältämien lajikkeiden ja kasvilajien erot, niin ehkä näkyy kaikkein korostuneemmin tässä kolmannes niitos, eli laatu, seoksista laatu, joka sisältää apiloita, ja siinä on myöskin englanninraiheina, ja sitten sulava, jossa on myöskin englanninraiheina yhtenä komponenttina, niin se englanninraiheina vaikutus takulla näkyy täällä siinä, että niin se NDF-kuidun määrä jää nyt sanotaan vaikka näihin muihin nurmikasviseoksiin, muihin seoksiin, joissa on niin kuin pelkkiä nurmikasveja mukana, niin se jää niin kuin selkeästi alemmas, jäädään tuommoinen 3-40 grammaa edosta jo puhutaan. Ja myöskin se apiloiden vaikutus näkyy täällä sillä tavalla, että niin ne näyttäisi myöskin alentaneen niin kuin jonkin verran, tai se on todennäköisesti sekä apilan että sitten myöskin niin kuin englanninraiheen vaikutusta, niin nimenomaan tässä viimeisessä sadossa, niin ne on jonkin verran alentanut sitä kuitupitoisuutta. Sinänsä nämä tulokset ei ole mitenkään niin kuin yllättäviä, vaan nämä nyt vastaa aika hyvin sitä, mitä yleensäkin niin kuin
kokeissa on saatu, että sinänsä niin kuin, nämä seokset käyttäytyy kauhean loogisesti ja niin kuin kasvilajienkin niin kuin vaikutukset niin kuin tuli niin kuin selkeästi näköiselle. Ja lisäksi myöskin niin kuin tämä osoittaa sen, että niin kun niin kuin mietitään esimerkiksi lannoitustapaa, millä se tehdään, niin kyllä tämmöinen niin kuin riittävä tarpeenmukainen lannoitus, niin sillä on saatu niin kuin sekä määrällisesti laadullisesti niin kuin hyviä tuloksia. Ja ehkä tällainen pikkukakkostaktiikka, millä pyritään niin kuin esimerkiksi maksimoimaan kolmannen sadon määrä kakkosadon niin kuin kustannuksella, niin ainakaan tämän nyt yhden vuoden tulosten perusteella, niin se ei ehkä ole ihan paras mahdollinen strategia. Menetetään sekä sadon määrää että sitten myöskin tuota se sadon laatu on joissain mielessä niin kuin ongelmallista ruokinnan kannalta. Joo, tässä varmaan niin kuin yhteenvetona voisi niin kuin todeta, että nyt kun on asiat tehty niin kuin hyvin, eli kasvuohjelman mukaisesti, niin saadaan hyvä sato ja niin kuin tasainen laatu, joka on ruokinnallisesti hyvä niin kuin kaikista korjuista. Ja sitten tietysti kun lannoitusta alennetaan, niin se näkyy sitten niin määrässä kuin laadussa, että kasvuohjelmalla saatiin kyllä hyvin sitä tavoiteltua tulosta, mitä me on lähdetty niin kuin hakemaankin, että mahdollisimman hyvä sato ja sitten hyvä ruokinnallinen laatu. Jatketaan seuraavana sitten maaningan jälkeen näihin Siikajoen tuloksiin ja käytkö Juha ensin nuo Siikajoen koejärjestelyt ja sadot, mitenkä siellä toteutettiin? Siikajoki oli meillä niin kuin pohjoisin paikka viime kesänä ja monestihan se on täällä, että täällä sitten on se multavuus ihan eri tasolla kuin etelän koepaikoilla ja monesti täällä on myöskin sitten niin ravinteessa enemmän puutoksia kuin täällä etelän pelloilla. Eli maalle on karkea hieta ja sinne me tehtiin sitten tämmöinen koejärjestely, jossa oli taas vallitseva käytäntö, mitenkä meillä tehdään Suomessa näitä keskimäärin, niin tehtiin tämmöinen kahden lannoituksen strategia, jossa on liete mukana. Se liete täällä laitettiin ensimmäiselle sadolle ja ensimmäiseen lannoitukseen, niin kun se sitten on täydennetty, niin saadaan 100 kiloa typpeä ja se täydennys on tehty tuolla Salapietarilla. Ja samoin toinen sato on sitten lannoitettu, sinne tulee 60 kiloa ja sekin pelkällä typellä. Eli ajatus on täälläkin, että ne loput sitten saadaan sieltä Karjalanta lannasta. Ja sitten se meidän oma kasvuohjelmanratkaisu, mitä sillä saa, kuinka se on toteutettu, niin ensimmäinen sato lietteen kanssa täydennettynä, niin lannoitus typen osalta niin 120 kiloa. Ja toinen sato 80 kiloa ja kolmas 60 kiloa. Ja täällä on nyt sitten fosfori ja kali mukana tässä lannoituksessa. Eli kaiken kaikkiaan niin menee 240 kiloa typpeä sinne. Ja meillä on myöskin sitten nollaruutu siellä, mikä on tosi tärkeä aina näissä kokeissa, että nähdään mitä se pellon sadontuottokyky on ilman lannoitusta. Ja se nollaruutu täällä antoi 1785 kiloa, eli tämä on aika ihan toisenlainen tulos kuin meillä esimerkiksi Mäntsälässä. Tämähän on jo niin kuin ensimmäisen sadon kohdaltakin niin tuottaa puolet tämä nollaruutu. Ja mitä me siellä sitten saatiin Vita-sarjan tuotteilla, eli Amazinkin Tiotrackin, niin päästiin 2300 kiloon niillä vitoilla, pelkkä liete 3300 kiloa. Sitten kun se liete täydennettiin Salapietarilla 3700 kiloa ja sitten kun se täydennetään niin, että sinne menee myöskin fosforia, kalia ja hiveniä, eli sitten meidän täydennyslannoitus on Y10, niin päästään yli 4100 ensimmäisessä niitossa. Sitten kun
katsellaan näitä, mennään suoraan 300 yhteistulokseen, niin se vallitseva käytäntö, eli se typellä täydentäminen, niin 8427 kiloa. Ja kasvuohjelma, jossa on ne fosforit ja kalit mukana, plus hiveeniä, niin melkein 11 tonnia, 10968 kiloa. Ja se nollaruutu 3700 kiloa. Niin tämä on 300 yhteistulos. Ja olisiko se niin, sitten tässä vaiheessa hyvä katsella vähän niitä laatuja näiden kolmen tai kahden menetelmän välillä? No joo, jos tästä nyt näitä, niin katsoo näitä, että mitä täältä on niin laatutuloksia saatu, niin tässä tietenkin on se, että nämä on koko pelto ollut samalla siemenseoksella, eli hankkeen proolla kylvetty, eli tässä puhutaan sitten tietenkin pelkästään lannoitustapojen ja määrien vaikutuksesta siihen, että miten se toimii sillä samalla seoksella. Ja lyhyesti todettuna, niin voisi sanoa, että lannoituksella on vaikutusta sekä laadussa, jos katsotaan sitten D-arvoa, NDF tai sitten vaikka valkuaispitoisuutta, niin kaikkiin on vaikutusta. Mutta niin silloin, jos nyt katsoo esimerkiksi tätä vallitsevaa tapaa tai sitten tätä kasvuohjelman mukaista, niin täytyy tietenkin todeta, että esimerkiksi ykkös- ja kakkosniitoserot ei ole mitenkään nyt niin ihan hirveän dramaattisia, jos katsotaan tätä laatupuolta. Karkeasti sanottuna, niin D-arvot on hyvin samaa tasoa, eli ykkösniitos ollaan tuommoinen 670-690 tasolla, välissä liikutaan, ja sitten sekä tällä kasvuohjelmalla että se vallitsevan tavan mukaisella niin lannoituksella, niin ykkösniitos on saatu, NDFn määrä on ollut 660, joka on tosi korkea molemmilla, ja tosiaan se D-arvokin oli ihan hyvällä tolalla. Kakkosniitos sitten, niin tämä kasvuohjelman mukainen lannoitus, niin on tuottanut tuommoiseen 683 gramman D-arvoon, mikä on niin kuin ihan tosi hyvä taso, ja sitten kuituakin on tullut 640, ja myös tämä vallitsevalla tavalla sitten, niin siellä on saatu jopa peräti 700 gramman D-arvo, ja NDF-kuidunkin määrä on kuitenkin edelleen ollut se 600 grammaa. Eli myöskin kakkosniitos, niin molemmilla käsittelyillä niin on saatu hyvä D-arvo, ja sitten tuo kuitumäärä on ollut myöskin aika korkea. Valkuaispitoisuudet sitten, niin tällä vallitsevalla tavalla, niin on ollut hieman matalampia sitten verrattuna tähän kasvuohjelmaan verrattuna. Se on noin 10 grammaa ero, mutta se johtuu aika pitkälle sitä typen käyttömäärästä myöskin. Ja sitten kolmannes niitossa, niin tämä vallitsevalla tavalla, niin sadon D-arvo on ollut 680 ja kuituukin on ollut 530, ja sitten kasvuohjelman mukaan lannutettuna, niin D-arvo on ollut 705 grammaa ja kuitu on ollut 553 grammaa, mikä on niin kuin tosi iso määrä niin kuin kolmosniitolle. Se on oikeastaan voisi sanoa ihan poikkeuksellisen korkea. Myöskin tällä vallitsevalla tavalla, niin luvut on sellaisia, että niiden kanssa pystyy vielä hyvin elämään. Eli tavallaan tämä siemenseoskin on toiminut aika hyvin. Se sitten, missä näiden vallitsevan tavan ja kasvuohjelman mukaan toimittaisi, niin se kaikkein dramaattisin ero tulee, niin se tulee tietenkin sitten tuossa satomäärässä, joka on tällä vallitsevalla tavalla oli 1570 kiloa, ja sitten tuolla kasvuohjelman mukaan se kolmassa oli kuitenkin 3300 kiloa, niin siellä se satoero on sitten kaikkein suurimmillaan. Sitten jos täällä Juha jo mainitsi, että täällä on tuo nollaruutu, mitä ei ole lainkaan lannoitettu, niin täällä itse asiassa nollaruudussa, niin ykkös- ja kakkosniitos sadon D-arvot on ihan ok, mutta sitten kuitupitoisuus on, niin kuin voisi sanoa, ihan kauttaaltaan niin kuin näihin lannoitettuihin ruutuihin verrattuna heikompi. Ja sitten tämä kolmas niitto tässä nollaruudussa,
lannoittamattomassa, niin satomäärä on tietenkin hyvin pieni, ja sitten se sadon koostumus on aika erikoinen, eli D-arvo on selkeästi alempi kuin tuota näillä lannoitetulla käsittelyllä, ja sitten myöskin NDF-kuidun määrä jää niin kuin matalaksi, alle 500 gramman, eli se on niin kuin, kasvusto on kyllä reagoinut tähän ravinnepuutoksiin niin kuin aika voimakkaasti, sanotaan nyt näin. Mutta lannoitus tuotti tässäkin tapauksessa niin kuin asianmukainen ja kasvin tarpeen mukainen lannoitus, niin tuotti sekä määrällisesti että laadullisesti niin kuin hyvän saran. Joo, eli tässäkin voi ihan varmaan yhteenvetona, että saatiin meidän tavoitteet, mitä tavoitellaan, se vähintään 2 tonnia ja lisää satoa, ja sitten, että nyt kun tehdään niin kuin ne toimenpiteet, niin saadaan myös niin kuin sitä tavoiteltavaa laatua sitten, joka sitten toimii siellä ruokinnassa, ja kyllähän tässä niin kuin varmaan hyvä erityispiirre tässä sikajoissa oli tosiaan, että oli niin kuin hyvät sulavuudet ja korkeat kuitupitoisuudet kumminkin, että erittäin hyvä niin kuin tämmöinen ruokinnallinen yhdistelmä. No mites nytten sitten, tässä oli tämä liete mukana ja yhtenäinen keskeisenä, niin kuinka se nytten tämä liete pitäisi täydentää, että se saadaan niin kuin hyödynnettyä mahdollisimman hyvin ja saadaan niin kuin paras mahdollinen tulos? Joo, meillä oli siellä liete ensimmäisessä sadossa, eli ensimmäiseen satoon tuli lietelannoitus. Ja kun verrataan nyt niitä asioita, niin pelkkä lieteruutu ensimmäinen sato on niin 3294. Ja sitten jos se on täydennetty Y10, eli siellä on silloin fosfori ja kalia muun muassa lisää, niin päästiin yli 4100 kilon. Ja kun pelkkää lietettä katsoo, niin aika monessa asiassa siellä sitten, kun mietitään niitä hiveniä siellä, niin jäädään jälkeen. Ja jos sinne nyt sitten niin lisätään esimerkiksi jo vitasarjan tuotteita, niin sinkissä, mangani, magnesium ja fosfori, niin me päästään paremmalle tasolle. Ja sama asia näkyy siinä, että jos se täydennetään Y10, eli siellä saadaan sitten noita hiveniä enemmän. Mutta että semmoinen vajaa tonni lisää satoa, kun se täydennetään se liete esimerkiksi Y10. Ja sitten jos katsotaan laatupuolta, niin minun silmissä aika isoja eroja, ja pelkkä liete, niin valkuainen 115 ja sitten Y10 vastaava harjoitus, niin 128, eli mitä sä Mika oot näistä mieltä? No kyllähän se, niin kun se jos katsotaan se, että meillä on se typpilannoituksen määrä on sillä rajoitettu, niin, tai se menetetään niin kuin osin sen Karjalan levityksen yhteydessä, niin kyllähän se nyt tietysti aika dramaattinen ero on siinä valkospitoisuudessa. Ja samaten sitten tämä, että niin, kun tässä oli tämä täydennys, niin myöskin se, että niin, se vaikuttaa, D-arvossahan se ei sinänsä ollut eroa, mutta sitten niin kuin tämä kuitupitoisuus, niin silloin kun se liete oli täydennettynä, niin se oli kuitenkin selkeästi, niin kuin, selkeästi korkeampi, että se vaikutti siihen, sitten siihen kuidun määrään, ja se lisääntynyt kuidun määrä ei kuitenkaan vaikuttanut niin kuin D-arvoon niin kuin alentavasti, että onhan se niin kuin ruokinnan näkökulmasta, niin tähän on niin kuin, joka suhteessa niin kuin tilanne on selkeästi parempi. Joo, eli liete tarvii niin kuin oikeanlaisen täydennyksen, ja se tarvii muutakin kuin sitä typpeä sitten, että myös se fosfori ja kalia. Ja sitten nuo hiveen ravinteet, että sit monesti tuossa kun katsotaan vielä niitä lopputuloksia, kun siellä on käytetty sitten lehtilannoitusta, niin sitten myös nuo hiveen ravinteet ovat niin kuin, lähes tavoitetasolla, että saadaan niin kuin sieltäkin sitä positiivista hyötyä. Nyt olemme käyneet läpi Maaningan ja Siikajoen koepaikkojen tuloksia, ja mitenkäs Juha sitten, mitenkä me vuonna 2021 jatketaan sitten koetoimintaa Nurmen osalta, minkälaisia suunnitelmia?
siihen olisi? Nyt meillä on se ensi kesä aika paljon jo varmentunut ja näyttäisi, että ollaan ihan samoilla paikoilla, mitä tähän mennessäkin ainakin nykyinen suunnitelma. Eli Mäntsälä meillä jatkaa, meillä on siellä toisen vuoden nurmi nyt, sitten me pystytään ihan samoilla ruuduilla tekemään kokeet, mitä me tehtiin viime kesänä. Eli ne on merkitty sinne peltoon ja nyt sitten on toisen vuoden nurmi, niin sinne tulee liete mukaan. Eli me sitten mallitetaan vallitseva käytäntö ja kasvuohjelma sen lietemalliin. Samanlaiset kuviot on varmaan Kannuksessa ja Siikajoella, niin kuin tuleekin olemaan. Maaninka on siinä meidän Lukeen hankkeessakin mukana ja siellä on toisen vuoden kokeet samoilla ruuduilla ja varmaan samalla konseptilla me jatketaan niin kuin tähän mennessä, eli sieltä sitten saadaan jo toisen vuoden tulokset. Kaikilla näillä paikoilla me pyritään ajamaan soiloptiksilla, eli siis kannataan ne paikat siellä ja saadaan niin kuin ymmärrystä siihen maailmaan, eli mitä se maa on ja minkälaisia vaihteluja siellä on. Ja kaikille näille meidän paikoille tulee myöskin sääasema, eli mitataan se sää sitten ihan hyvin näillä field change-menetelmillä. Niin, 5 paikkaa jatkaa ja sinne tulee tämä täsmäviljely niin kuin isoissa osissa mukana. Sitä varten on se soil optics siellä ja ne sääasemat. Joo, ja nythän on talvipakkaset ja paljon lunta, niin nyt on myös hyvä aika varmaan miettiä niitä kesän toimenpiteitä. Ja varmaan yksi asia, jossa meillä aika paljon kehitettävää on tuo peltojen kalkitus, eli meillähän on monta haasteellista vuotta ollut, että kalkitukset on jääneet niin kuin todella vähin, niin nyt jos vaan niin kuin säät antaa myöten, niin ehdottomasti muistakaa se peltojen kalkitus, koska sieltä pellosta se niin kuin kaikki lähtee. Näitä kannattaa ottaa näitä meidän podcastin tuloksia myös, eli miettikää niitä lannoitusasioita. Kaikki sadot kannattaa ehdottomasti lannoittaa. Ottakaa oikein tyyppiset, varmaan moniravinteiset lannoitteet, varsinkin sinne kevään lannoitukseen, niin että saadaan niin kuin se arvokas ensimmäinen sato hyvin korjattua suurena ja laadukkaana. Sitten myös kannattaa tämä lehtilannoitus ja ravitat muistaa ja kun keväällä mennään, niin myös sitten kannattaa katsoa, että miltä se rikkakasvitilanteet siellä pellossa näyttää, että meillä on paljon semmoisia peltoja, joissa on myös varmasti kasvinsuojille tarvetta. Mutta mitäs Mika, sinulla olisi nytten no. Siemen ja valikoima-asioihin nyt sitten. No, nythän on niin kuin hyvä hetki tilata niin kuin siemenet ja lisäksi tällä hetkellä vielä niin kuin erilaisia seoksia on niin kuin hyvin saatavissa, että mitä lähemmäs kevättä menee, niin sen tietenkin niin kuin juuri sen oikean siemenseoksen hankkiminen, niin se ei välttämättä enää onnistu, eli nyt olisi hyvä hetki tehdä miettiä, että mitä sillä tilalla tarvitaan ja sitten sen jälkeen tehdä siemen tilaus. Ja niin kuin Tuomo tuossa sanoi, että nyt meillä on tämmöinen oikein kunnon talvi, niin nurmen niin kuin kannalta, niin tämähän on itse asiassa paljon parempi kuin nämä talvit, mitä meillä on tässä monena vuonna ollut. Eli nyt meillä ei ole sitä seisovaa vettä siellä pellolla, eikä meillä ole jäätä siellä, joka on aiheuttanut itse asiassa aika pahojakin tuhoja. Eli niin kuin, jos ajatellaan, että nurmet on perustettu hyvillä lajikkeilla, niin periaatteessa meillä pitäisi olla kohtuullisen pienet talvituhot. Mutta tietenkin keväällä pitää sitten arvioida, mikä se nurmien kunto on. Ja ehkä niin kuin voisi olla järkevää niin kuin varautua siihen sillä, että niin varaisi sellaista siemenseosta, millä sitten tarvittaisiin pystyä myöskin tekemään täydennyskylvöä. Ja sitten tietenkin sitten kun sitä arvioi sitä nurmen kuntoa, niin jos siellä on niin kuin jostain syystä niin tullut niin kuin pahoja
talvituhoja, niin silloin pitää tietenkin miettiä, että onko järkeä tehdä tuota se täydennyskylvä vai onko parempi niin kuin rikkoa se nurmi ja perustaa sitten niin kuin, suosiolla uusi nurmi ja sitten vaikka käyttää esimerkiksi koko vilja säilörehua sitten siinä perustamisessa niin, että saa sitten kuitenkin sitä karkerehua tuotettua sitten sinne tilalle tai sitten esimerkiksi joku pikanurmiseos, mutta niin joka tapauksessa niin varautuu siihen, että tilaa ne siemenet nyt ja sitten jonkinnäköinen varauma siihen, että niin jos talvituhoja tulee, niin sitten niihin pystyy reagoimaan. Silloin toukokuun alussa niin voi sanoa, että on vähän niin kuin myöhässä siinä vaiheessa, kun nurmi lähtee kasvuun, niin siementilausten kanssa. Ennakointi on hyvästä tässä asiassa. Joo, tässä hyviä vinkkejä talvikuukausille miettiä vielä kesän asioita ja toivottavasti tilanteet muuttuu ja jos mahdollista, niin ensi kesänä koronan helpottaessa ollaan pellon pientareilla pitämässä tai jos jatkuu, niin varmaan sitten niin kuin videoiden kautta niin kuin jatketaan, mutta joka tapauksessa meillä varmaan ensikäiselle tulee peltoskannausta ja tähän liittyviä asioita, joilla me liikutaan, kannattaa näitä asioita puntaroida myös, että tuota pystyisi katsoa sen pellon tilanteen myös. Käyttäkää myös hankkijan nurmiosaajia hyväksi, eli ottakaa yhteyttä meidän myymälöihin tai sitten voitte ottaa myös yhteyttä suoraan Juhaan, Mikaan tai minun, niin aina pyrimme auttamaan näihin viljelyyn liittyvissä asioissa. Mutta kiitos kaikille podcastin kuuntelemisesta ja hyvää talven jatkoa.